tullaan sitten oikea laita. Pitkin loistava syöttö Bertrandilta maalin eteen. Kähkönen torjuu ja torikokous. Onko se sitten numero 3 vai 4 jo tähän ensimmäiseen 7 minuuttiin? Se on valmis. Jaatinen ajaa maalin eteen. Vaarallisempaa tuosta tullut. Nyt Marttinen virittää kiekko maalin eteen. Kähkönen saa torjuttua. Siellä on Ojamäki paikalla ja saa pienen ohjauksen aikaa, mutta Kaapo Kähkönen on edelleen valppaana maalissaan. Pitää maalinsa puhtaana. Marttinen maalin eteen ja siinä on Kuparisen paikka ja Kaapo Kähkönen kestää. Nyt on 20-vuotias Kähkönen kyllä ollut melkoisessa kiekkosateessa, mutta koppi tarttuu. Rauhallisesti kuluttaa aikaa, vaikka Makkonen pyytää siinä kiekkoa mukaansa. Suoranta pelaa fiksusti, saa kiekon täyteen vauhtiin. Suoranta rystyllä ja Suoranta räjäyttää Isomäki-areenan huutoon. Alivoimalla Kärpistä siirtynyt Simon Suoranta Ässille 1-0. Onpa hyvä alivoimavaihto Simon Suorannalta. Ensin fiksusti kellosta aikaa pois, tekee hieman tilaa itselleen liikuttamalla kiekkoa. Sitten Peltolalta täyteen vauhtiin kiekko mukana, röyhkeästi oikealta sisään ja rystyltä etukulmasta. Kaapo Kähkönen yllätetään ensimmäistä kertaa tänään. Nyt lähtee Bertrand heittämällä ohi ja siitä on tulossa rangaistus. Onko kenties jopa rangaistuslaukaus, nimittäin Bertrand siinä oli karkaamassa läpi ja kyllä vain kellossa, kun Bertrand vauhtiin. Kiekko Kämmenelle ja yli maalin. Näin Kähkönen selvittää tilanteen. Lukemat säilyvät 1-0. Yhden kuvion tästä viriteltyä Saivo Vahalahdelle. Vahalahti maalin eteen Tukonen. Sitten on paikka ja peli on 1-1. Peter Tiivola runttaa kiekon sisään ja Lukko tasoittaa ottelun ajassa 26-34. Tästä uudestaan Bernard pystyy torjumaan tai estämään vielä Tukosen harhauttelut, mutta paluukiekko tulee Peter Tiivola, 23-vuotias hyökkäjä, joka niittää tämän kauden avausmaalin. Ja näin Lukko, juuri kun ässät on tullut täysilukuiseksi. Ja nyt on Tiivolalla tilaa. Tiivolalla on paikka ja Tiivola runnoo kiekon sisään. Peter Tiivola toista kertaa tänään ja Lukko siirtyy ylivoimalla 2-1 johtoon. Sieltä vasemmalta Marttisen mukana. Marttinen kiertää maalia. Bertrand viivassa. Marttinen laukoo ja kiekko menee sisään. Sieltä se livahtaa Kähkösen jalkojen välistä. Jyri Marttinen lähettää kiekko kohti Kähköstä ja 2-2. Sillä nyt Korhonen Suoranta keskustasta polkaisee Ahosen ja lähtemään välistä. Hyvä riisto Korhoselta. Sitten Suoranta nostaa ja Suoranta ratkaisee tämän ottelun. 2 maalia Simon Suorannalle. Niistä viimeisin 45 sekuntia ennen jatkoajan päättymistä.